Pääkoutsi! No niin, täällä jälleen. Sadan tilaajan spesiaaliosa 1 takana ja nyt sitten luvassa sadan tilaajan spesiaaliosa 2. Eli nyt sukelletaan sitten junioreiden Suomen mestaruuskilpailuiden toiseen pelipäivään. Ei muuta kuin let's menoks! Täällä meillä on haastattelussa tuore alle 11-vuotiaiden poikien Suomen mestari ja alle 13-vuotiaiden SM-hopeamitalisti Rafael. Rafael, onnittelut mitaleista. Mitkä ovat omat fiilikset nyt kilpailun jälkeen? Musta tuntuu kivalta, kun mulla tuli näin hyvin kisoissa. Ja ensi kerralla mä haluan, että musta tulee alle 13-kin. Okei, ihan mahtava kuulla. Sä itse asut Kyproksella. Minkälaista on harjoittelu siellä? Siellä harjoittelu on kivaa ja se ei ole niin hyvä kuin Suomessa, mutta me voidaan harjoitella. Asenne ainakin on kohdallaan. Kiitoksia Rafael tästä haastattelusta ja tsemppiä tulevien vuosien koitoksiin. Kiitos. Roosa Joutsi, onnittelut tyttöjen alle 15-vuotiaiden Suomen mestaruudesta. Miltä nyt tuntuu? Kiitos, tuntuu hyvältä ja joo. Hyvä. Pori tuntuu olevan tyttöjen puolella aika hallitsevassa asemassa tällä hetkellä juniorisquashin suhteen. Mitä teillä tehdään eri tavalla kuin muualla? No, treenataan kovaa ja se on se. Se on se. Hyvä, kiva kuulla. Miten sun kausi jatkuu tästä eteenpäin? No, kovaa treenaamalla ja käymällä kisoissa. No niin, mahtavaa. Kiitoksia Roosa ja onnittelut vielä SM-mitalista ja tsemppiä tulevaan kauteen. Kiitos. Ja Suomen mestari Camilla TK. Toi kisajärjestäjien järjestäjistä kisoista, vastustajia ja valmentajia ja seuraa. Joo, kiitokset kisajärjestäjille.
kaikille, ketkä oli mukana, kaikille tukijoille, vanhemmille, veljelle ja sitten kaikille kaverille, ketkä oli mukana. Auttoi tosi paljon, kun oli kannustajia. Kiitti myös näille kavereille tai vastustajillekin. Oli kiva vääntää monta vuotta täällä. Kiitos.